Simo Karvilasta missä ei tarvit oikein hyvää terassilautoa, niin K-rauta Savonlinnasta se ei sellaista löydät. On lauta ja lankkua ja harkkoa ja laastia ja kihveliä ja kahvelia ja on eristettä ja lisäksi sieltä löytyy vasarat ja naulat ja nippelit ja nappelit, laastit ja pakkelit ja oikeastaan kaikki mitä esimerkiksi tämmöiseen pullosaunaan tarvii, että sieltä vaan. Ai niin, mutta yksi juttu mitä sieltä K-raudasta ei muuten löydy, jos tämmöistä pullosaunaa meinaa tehdä, niin nimittäin näitä pulloja. Ne joudut kyllä hakemaan täältä meiltä, mutta se on tässä hyvänä, että tässä tulee tää asennusvoie sisällä mukana, että kaupan päälle löytyy se.